Ja hyvää iltapäivän jatkoa ja tervetuloa Dartsin pariin tänne Helsingin sydämeen, Satamaan ja Marina Congress Centeriin, jossa tänään ja eilen on heitetty 1200 pelaajan voimin Suomen Cupia, kisattu 5 eri sarjassa. Ja tässä vaiheessa me siirrymme ja katsomme Eila Nikaderin mietteitä siitä, mitä darts oikein on. Dartsissa niin siinä on hirveän tärkeää se laskeminen. Et siis moni naisheittäjä, miehillä ei niinkään usein käy, mutta moni naisheittäjä kaatuu just siihen, että ei osaa laskea, varsinkaan sitä vähennyslaskua. Ja se on niin tärkeä tossa, että se on ihan niitä ensimmäisiä. Et kyllä tulosta jokainen osaa heittää, mutta siinä vaiheessa, kun pitäisi tuplille päästä, niin siinä tapahtuu niin kuin monella sit se katastrofi, että ei tiedä niin kuin yhtään mitään, mitä pitäisi tehdä. Et nykyään on kaiken näköisiä kaavioita olemassa, että mitä kannattaa heittää milloin. Aloitetaan esimerkiksi siitä 501 vähentämään. Maksimipeli, tai siis paras pelihän on 9 tikkaa. Sitä nyt ei Suomessa varmaan ole heittänyt monikaan. Mutta miten ylipäätänsä darts-peluri harjoittelee? Vain heittämällä vai sisältyykö siihen muutakin? No eipä siihen juuri muuta sisälly kuin heittämistä. Mä ainakin henkilökohtaisesti niin mä harjoittelen ihan liian vähän, että enempi pitäisi harjoitella. Mä nykyään yritän pitää sen, että vähintään se tunti päivässä, mutta ei se oikein taho enää riittää tänä päivänä. Että joku vuosi sitten saattoi käydä niin, että kun tuli kisoista, tikat oli 2 viikkoa laukussa ja sitten lähdettiin seuraaviin kisoihin, niin ne otettiin silloin käyttöön ja silloin vielä pärjäsi jotenkuten. Tänä päivänä se ei kyllä onnistu. Että kyllä täytyisi harjoitella se vähintään 2-3 tuntia päivässä, että pärjäisi. Näistä tikoista sen verran, että millaisia materiaaleja ne on? Ne ei ole ihan semmoisia kuin tuolta huoltoasemalta löytyy, ne kilpatikat. Ei, näissä on sitä wolframia, mikä tekee niistä niin kuin painavammat ja ohkaisemmat. Että noi tavallisen suomalaiseen tauluun, niin ne on mun käsittääkseni jotain messinkiä, että ne on aika paksut verrattuna näihin. Ja sitten kun heitetään justiin triplaa ja tuplaa, niin tietysti tuommoinen kapea tikka, niin se mahtuu paremmin, että niitä mahtuu useampia samaan välikköön. Ovatko tikanheittäjät urheilijoita? No jaa, tuosta asiasta on monesti juteltu, mutta en mä nyt niin pitäisi sitä urheilulajina. Että kyllä mä sanon, että tää niin kuin henkisellä puolella vaaditaan enempi tässä lajissa. Ja näin totesi Eila Nikander, joka on Suomen Cupin naisten henkilökohtaisen kisan 3-kertainen voittaja tässä viimeisen reilun 10 vuoden aikana ja ollut siellä 3 kertaa lisäksi finaalissa. Ja me siirrymme sitten suoraan parikilpailuun. Tämä Suomen Cuppihan on joukkuekilpailu, jossa miehet kisaavat 6 hengen joukkueella, naiset 3 hengen joukkueella. Ja se koostuu miesten osalta 3 eri kilpailumuodosta, eli 3 hengen joukkuekisasta, parikisasta ja henkilökohtaisesta kisasta. Ja sitten lasketaan menestymisen perusteella pisteet yhteen. Naisten puolella joukkue koostuu 3 ja naiset pelaavat sitten joukkuekisan lisäksi tietysti tuon henkilökohtaisen kisan. Meidän ensimmäinen semifinaalimme on Radar vastaan Satatikka. Radar on tuolta Outokummusta, varsin kansainvälisellä joukkueella ympäri maata pelaaja. Keksi Heinäharju siinä äsken juuri heitti. Ja nyt sitten Satatikan Arto Lintula, hallitseva Suomen mestari, aloittaa oman osuutensa. 85 on Arton avaus ja Jari Nissinen, Radarin parin toinen puolisko. 85 on myöskin Jarin avaus. Parikisa muoto on 601 ja tämä Suomen Cup on siitä erikoinen peli, että pelit ovat erittäin lyhyitä. Vain paras 3, eli 2 voitolla mennään jatkoon ja yleensä se pelimuoto myöskin aiheuttaa sen, että varsin paljon yllätyksiä syntyy. Tänä vuonna kuitenkin etukäteen parhaat ovat pysyneet varsin pitkälti mukana. Ja Heinäharju Nissinen on yksi näitä suosikkipareja tietysti. Ja 140 on Heinäharjun toinen heitto. Ja sillä mennään hienoiseen johtoon.
Arto Lintula sitten 20 ja 80 ja nyt siihen vielä toista punaista vaadittaisiin ja sieltä se tulee 140. Peli-ideahan on lyhyesti se, että 601 on molemmilla joukkueilla ja tarkoitus on päästä tasan nollaan siten, että tuo viimeinen pelin nollaava tikka on tuossa kapeassa ulkokehässä niin sanotussa tuplaringissä. Kari Mondolin, mies joka on voittanut lähestulkoon jokaisen Suomen mestaruuden, paitsi henkilökohtaista Suomen mestaruutta, on nimenomaisesti aina mukana silloin, kun joukkuekisoja ja parikisoja pelataan. Ja vähentää Kari. Heinäharjulle ja kysytään sitten Mikko Laiholta, joka on paitsi näyttelijä, myöskin dartsin pelaaja ja nyt myöskin sitten darts-kirjailija, julkaisi juuri uuden kirjan dartsista. Miltä se tuntuu, Mikko, olla tuolla näyttämöllä tässä vaiheessa, kun ratkaistaan niitä viimeisiä paikkoja, eli viimeisiä pisteitä? Kyllä se on aina toi näyttämöpelit on koko dartsin pelaamisen suola, että silloin punnitaan todella kaverin henkinen kantti ja kyvyt. Että kuka tuolla pärjää, niin se on kyllä maailmanluokan kaveri. Näin on. Tästähän varmasti on kysymys. Meillä oli eilen, kun näitä karsintoja aloitettiin, 1188 pelaajaa mukana. Nyt on sitten enää parikisassa 4 ja Mondolin Lintula parilla 76. Tripla 20 ja tupla 8. Ja singeli 8 menee hiuksen hienosti ohi. Jättää tupla 4 Heinäharjulla 104-4. Se vaatisi 2 kertaa tripla 20 ja sitten tupla 12. Aha. Keksi lähteekin hakemaan tripla 18. Nyt sitten jäljellä 90. Ja 36 tupla 18. Ja todella uskomattoman hieno suoritus. Todella hieno suoritus Keksi Heinäharjulta ja ensimmäinen peli parille Heinäharju Nissinen eli radarille. 144 poikkaisu ja 1-0. Siinä nähtiin just tämä Keksin kokemus, mikä näissä näyttämäpeleissä usein tulee hyvin esille, että kun on heittänyt niin kauan tikkaa tai dartsia kuin Keksi, niin semmoinen tietty rutiini on kyllä ehdottomasti enemmän kuin avuksi tuolla. Niin tässäkin tapauksessa satojen tuhansien katsojien edessä. Samaa mieltä siitä, että näin on ja kun se vielä on noista milleistä, muutamista milleistä. Tuo tupla itse asiassa ei ole kuin vajaan sentin mittainen. Tripla itse asiassa vielä kapeampi, tai ei kapeampi, vaan lyhyempi. Ja tuossakin 2 kertaa tripla 18 ja vielä sitten se ratkaiseva viimeinen tupla siinä. Ja se on henkisesti niin paha pala noille kavereille. Kyllä ne pääsi yrittää 2 tikalla tuplaa, eli ratkaisua 1-0 johtoon siirtymistä. Ja noin aikaa tulee kaveria kuittaa pelin poikki, niin paha on paikka. Ja nyt pelataan Veitsi Kurkula, koska pelimuoto on paras 3, eli 2 voitolla mennään jatkoon. Nyt vaaditaan sitten Arto Lintulalta kunnon tulosta, mutta ensimmäinen menee tuonne 5 puolelle, toinen 1 puolelle. Nyt ollaan hieman niin kuin haku teillä ja alhaalta haetaan sitten täydellistä ja vain 13. Erittäin pahaan paikkaan tulee tuo. Nyt saattaa olla sitten, tai saatamme elää pelin ratkaisuhetkiä, tähän iso vähennys ja ollaan sitten jo aika vahvoilla. Tasan 100 pistettä tekee Heinäharju. Ja nyt Mondolin tosipaikan edessä. Nyt vaaditaan sitten vähintään saman verran, jotta Mondolin Lintula vielä pysyisi tässä pelissä mukana. Nyt on ihan selvästi asenteestakin huomaa, että ollaan vaikeuksissa. 43, siinä on noin 80 pinnan ero. Ja Jari Nissinen sitten
Jari ilmeisesti on 8-19-vuotias, pelannut jo kuitenkin pitkään ja voittanut useampia Suomen mestaruuksia yhdessä isän kanssa, joka on sitten tuossa meidän seuraamassa semifinaalissa toinen osapuoli. Tiedän, vaikka sitten nähtäisiin isäpoika finaali vielä tässä parikisassa. Tämä on just se pahin, mikä voi tapahtua, että saat olla lavalla heittämässä ja yhtäkkiä sulla niin loppuu kulku. Ja siitä on hyvin vaikea nousta. Niin kuin tuossa Ratikan kaverilla. Menee useita senttejä ohi, mitä ei todellakaan normaalisti tämän tason kaverilla mene. Mutta darts on nopea peli ja se vaatii sen. Nyt se vaatii nimenomaisesti sen ison tuloksen. Saattaisi muuttaa koko pelin luonteen. Ensimmäinen osuu punaiseen tripla 20. Sinne vielä toista perään, mutta ei. Ykkönen. Hyvin Ja 121 tuohon paikkaan ja asettaa paineita sitten nuorelle Jari Nissiselle. hyvin noustu kyllä Mondolta. Pitää pinnaa. Sata tuo viimeinen oli enää varmistelua. Varmasti saadaan tuo 100 pinnan vähennys. Jätetään Keksi Heinäharjulle 116 eli 126 itse asiassa. Eli poikkaisupaikka. Ja siihen ei vielä 45. Lintulalla ole mahdollisuuksia. 126, se lähdetään alakerrasta 19. Tai jostain tripla 19 tietysti haetaan ja se osuu. Toinen perä ja tupla 6. Kyllä, ja tuleeko tupla taas 6. loistava poikkaisu. 140. Hiuksen hienosti. Erinomainen haku jälleen kerran Heinäharjulta. Jättää tupla 6 ja Mondolin vailla mahdollisuuksia, vain ainoastaan hyvä haku alla. Ja sitten toivotaan, että vastustaja ei saa pois. Ai. 81. 81 on hyvä vähennys, jättää kuitenkin 130 ja Jarilla nyt 3 tikkaa pelin poikkaisuun ja finaalipaikkaan. Aivan. Milli vasemman. Yes. Ja siellä on 2-0. Keksi Heinäharju, Jari Nissinen ja Radar ja Outokumpu ottaa ensimmäisen finaalipaikan. Hyvä vastus Kari Mondolin ja Arto Lintula. Ja toinen semifinaali parikisassa. Radar taas kerran, niin kuin tuossa äskeisessäkin, on toinen osapuoli Aulis Nissinen, Suomen World Cup-edustaja, rankinglistojen monivuotinen kärki, otti avauksen ja avaa sitten heti 100. Euroopponen on oikea parijyrä, varsinaisesti on pelannut Heikki Hermosen kanssa. Ja hänellä tänään sitten uusi partneri, 14-vuotias Riku Pyrrö, josta sitten toivottavasti Daat saa uuden tulevaisuuden lupauksen, tai ehkä enää välttämättä lupausta, vaan sitten oikean todellisen mestaritekijän. Matti Roukikort on Tukholmasta kotoisin, asuu siellä vakituisesti, puhuu kyllä suomea ja on suomalainen. Ja sitten Riku. Mielenkiintoinen tuttavuus ensimmäistä kertaa näyttämöpeleissä, varmasti ensimmäistä kertaa TV-peleissä ja heti 85 on Rikun avaus. On mielenkiintoista nähdä, että nuorukainen pystyy pitämään hermot kurissa. Joo, tuo on hyvä ikä aloittaa tai saada kokemusta ensituntumaa tuollaisella suurella. Ihan varmasti kehittyy kova jätkä tuosta Rikusta vielä. Pitää olla jo tosi. Eurooppainen on mielenkiintoinen mies. Koskaan ei muista Teua varsinaisesti henkilökohtaisten kisojen finaalissa, mutta parifinaaleissa, joukkuefinaaleissa sitäkin useammin. Joo, mä en ole itse Teuvon kanssa heittänyt parina koskaan, mutta se on kyllä niin kuin mun mielestä yksi Suomen parhaita paripelaajia, nimenomaan erikoistunut tämmöiseen korkeaseen katkaisuun.
Niin paripeli on varsin erilainen siinä mielessä, että siinä jo heti tulee mukaan sitten se joukkueen tai parin henki. Joo, se on hyvin pitkälle henkinen laji, koska sä joudut, tai enemmän varsinkin kuin singelipelit, koska sä joudut odottamaan niin paljon pidemmän aikaa, että sä oot päässyt semmoiseen lämpimään heittorytmiin. 100 pinnaa pois ja peli aivan tasan radarilla, eli Nissinen Rookigoorilla tuo aloitusetu ja nyt kyllä sitten Aulis vetää todella hyvää tahtia. 120 tehty ja se tuli kyllä erittäin hienoon paikkaan ja laittaa nyt sitten Teuvo Ropposelle paineita. 64 huolimatta hyvästä ensimmäisestä tikasta. ...116. Siihen tripla 20, 20 ja tripla 18 olisi ollut se ideaalipoikkaisu nyt sitten tripla 20, mutta ei nyt sitäkään. 56 kuitenkin ja selvä johto. Ja Rikulta vaaditaan nyt sitten vähintään tuollainen 100 pinnan vähennys. Ja pitäisi Rikul nyt triplaan osuun. Nyt on syytä hakea 18. Ei. Aha. Siinä ehkä tuli näkyviin sitten tuo näyttämökokemus. Riku jätti 168 ja se ei ole 3 tikan paikka. Ja nyt sitten Auliksella jo tupla 20. Oho. Ja siinä vähän käsi tai tikka jäi käteen kiinni. Tupla 10 kuitenkin ja edelleen 3 tikkaa varmasti tuplaan. Koska Teuvolla on vielä 168, nyt enää 88. Ja 100 pois. Ja hyvä vähennys, mutta Matilla ensimmäisen pelin poikkaisupaikka. Tupla 20, tupla 10. $3 milliä vasemmalla. Ja 3 milliä vasemmalla se menee. Toinen tikka tuo tuloksen 50% on radarilla. Saas nähdä, saammeko me radarin jäsenten välisen finaalin. Varsin tarkasti ovat pojat nyt kuitenkin käyttäneet nuo mahdollisuutensa. Toisille ei ole jätetty mitään mahdollisuuksia. Ja Kurjen tikka, joka on tämä Teuvo Ropposen ja Riku Pyrrön kerho, avaa sitten tämän toisen pelin. Mä heitin tänään pari Minolaisen kanssa. Hävittiin just Matille ja Aulikselle ja kyllä se kyyti oli todella kylmä. Niin, sä olit tosiaan tänään itse mukana. Miten pelit meni? No periaatteessa kun eilen karsittiin tämän päivän jatkoon pääsijät, niin kaikissa muissa paitsi singelisarjoissa niin olin mukana, mutta en päässyt nyt ihan tuohon lavalle asti sieltä. Mitä sanoisit pelimuodosta? Se on paras 3. Se ei oikeastaan mahdollista sitä, että kertaakaan onnistuisi tai voisi mokata mahdollisuus. Joo, että se on kyllä, mä itse pidän sitä kaikista eniten, koska se vaatii sitä välitöntä tappaa. Heti kun tulee mahdollisuus, niin se pitää kyllä käyttää. Sä oot itse juniori Suomen mestari ja sä oot ilmeisesti ollut myöskin, jos en ihan väärin muista, niin 80-luvulla tässä Suomen Cupin finaalissa. Joo. Singelifinaali. Mä olin semeessä, mutta ne heitettiin kyllä lavalla ja mä jäin kyllä 3. Kyllä mä pari kisoissa on ollut finaalissa Jukka Tuiskun kanssa. 91. Mutta voitto puuttuu vielä. 83. Nyt on pelissä selvästi sellainen jonkinlainen suvantovaihe, että saa nähdä kumpi saa murrettua sen tasapaksen. Se on hyvin tyypillistä tässä vaiheessa, kun toinen vie sen ensimmäisen. Nyt pelataan jo ensimmäistä ratkaisupeliä. Nyt tarvitaan sitten se pakkopaikka, eli nyt tehdään ratkaisuja. Nyt haetaan sitä todellista tulosta, joka antaa sitten niin kuin itseluottamusta ja antaa sen mahdollisuuden siihen, että joko karataan tai sitten ei. 96 on Matin vähennys ja hienokseltaan mennään radar voittoisesti. Taas vaaditaan Teuvolta vähintäänkin 100 pinnan vähennystä. 35 on vasta tehty ja 36. Toisaalta tuolla riippuu hyvin pitkälti Auliksen tästä heitosta. Joo, kyllä nyt saattaa.
tai ainakin se vaikuttaa sitä. Hyvä vähennys taas kerran Aulikselta 100 pinnaa. Koska nyt on ero jo 2. Mutta nuoret pelaajat ovat tulossa ja tulleet. Nyt olisi kyllä Rikulta toivonut vähintään nyt sitten sitä punaista. Ei tullut pinnaa. Ja 132 on ero, ja jos Matti tuohon tekee sen vähintään 60, niin sitten ollaan jo poikkaisupaikoilla. Selvä. Jättää tuommoista salettia paikkaa periaatteessa. Varmistelee tuommoisen hyvän paikan, että ei yrittänyt riittää 20 viimeisenä. Toisen vielä vaatii. 100 se ei ole mahdollista 3 tikalla, mutta Aulikselle se on. 2 kertaa se edellyttäisi kyllä. Se lipsahti. Ja hyvä paikko. 72 ja 68 jäljellä. Nyt sitten mietitään, heitetäänkö tripla 20 vai haetaanko muita tuplia alle. No, tripla 12 todennäköisesti. Ja erittäin hienosti sieltä haastuu 132, jättää tupla 4 ja Riku mahdottoman paikan edessä. 212 täydet jättäisi ihan tuplan 32 eli tupla 16. Vähintään 100 on kyllä nyt tultava muutamia. Ei kunnia kukko laula. Ja Aslaki 172. Radarilla on vähintään 6 tikkaa tupla 4. Ja ensimmäinen tikka lähti tuotteen. Varmasti keskittyneesti. Aulus Nissisen riemua. Matti Rookikood ja Aulus Nissinen. Se finaalissa keksi Heinaharjoa ja Jari Nissistä vastassa. Joo, pojasta polvi paranee. Henkilökohtainen kilpailu ja semifinaali niistä. Ensimmäinen Heikki Hermunen, rankinglistan 1 Suomessa tänä päivänä. Erittäin vankasti ja vahvasti ja vakavasti lajiin suhtautuva 29-vuotias tikkaklubia edustava pelaaja. Vähän reilusti 8 vuotta heitellyt. On 8 kertaa hankkinut erilaisia SM-mitaleita ja maajoukkueen vakio mies, joka syyskuussa oli muun muassa Belgian Openin 2. ja on maailmanlistallakin 16 parhaan joukossa. 85. Heikistä on oikein vaikea suorastaan kertoa, että mihin hän oikein yltäisi. Heikki tuossa kärsi vuosi sitten niin sanotusta dartitismista. Se on tuo pelaajan ammattitauti, jossa tuo tikka ei oikein tahdo irrota kädestä, mutta näyttäisi siltä, että Heikki on nyt sitten päässyt siitä lopulta eroon. Toivottavasti näin on käynyt. Ja 140 on Heikin vähennys. Ja Heikki vaihtoi tuossa tikkoja muutama kuukausi sitten ja se on tehnyt, vaikka Heikki oli silloinkin todella kova jo, niin se on tehnyt myöskin erittäin hyvää hänen dartismille ja muutenkin suorituksille. Jari Ravatti on sitten melkoisen uusi tuttavuus täällä semifinaalitasolla. Jarikin on heittänyt aina toistakymmentä vuotta, mutta vasta reilut 3 vuotta ollut Suomen Darts-liiton jäsen. 31-vuotias kaveri Lopelta, jolla varsinaisia merittejä ei vielä toistaiseksi ole. En tiedä sitten tämän kisan jälkeen. Heikki on kyllä selvä ennakkosuosikki tässä, koska Jari ei käsittääkseni aikaisemmin ollut koskaan finaalissa, saatikasti televisiofinaalissa. Näin ainakin tuloksista päätellen näyttäisi. Heikillä on siellä jo 180 pinnan johto. Nyt sitten enää haetaan 91 jäljellä, tripla 17 alhaalta. Singeli 17 jättää 74. Jari vielä kaukana takana. Tuossa Heikin äskeisessä heitossa oli pieni semmoinen maku, koska kaveri on 200 pisteen päässä. Se on hirveän huolellisesti. Mutta 74, mennäänkö 5-4 vai 4-2 kautta?
Kyllä Hessu muistaakseni on 4-2. Ja tupla 16. Jäi vähän eteen toi toinen tikka, haittaisi tähtäämistä, jos on semmoinen henkinen peli. Asennoituisi ongelmat aiheuttaa. Yksi Jari vielä kokoaa itseään, se ehkä kerää niitä merittejä sitten tuossa tuntumaan tuohon näyttämöpeliin. Se on aina erilainen peli kuin tuolla satojen ja satojen muiden pelaajien joukossa. Nyt kaikki katsovat juuri ja vain sinua, mutta eipä Heikilläkään oikein osu. 3-2 jää jäljelle ja Jarilla 209. Siitä ei voi saada poikki, mutta voisi jättää paikan. Ja sen kautta paineita Heikille, mutta 45 jättää periaatepaikan 164, mutta Heikillä 3-2 ja eiköhän tämä peli ole pelattu. Hessulla on vähän nyt hyvä olla, kun on noin reipas johto. No nyt pitäisi ei. Ja melkoista hakua nyt sitten niin haetaan tupla 8 Heikille ja 164 Jarilla. Onko ensimmäinen sisällä? Ei ole. Ei ole sisällä. 21 tehtynä. 26. Vieläkin Vain olisi ollut 26 pinnaa. Nyt Heikillä sitten tupla 8. Ja lähellä se on, mutta toi nimittäin alkaa rassaamaan pikkuhiljaa toi, kun sä heität aivan millin päähän koko aika tuosta tuplasta ja kaveri tulee suht heikoilla tuloksilla sieltä takaa. Nyt yksi ripla Jarille, niin se voisi olla aika jännä. Nähdään, mitä Heikki tekee. 39. mutta ei ole kyllä Jarillakaan nyt sitten oikein paras virre päällä. Tupla 4. Taas aivan langan vieressä. Ja Uskomaton. väärällä puolella. Nyt sitten yleisökin herää yleisöä. Täällä on varmasti 5, 6, ehkä 700. Se on ripla. Ja tupla 16. Ai. Siinä olisi ollut hyvä kuitin paikka nyt Jarille, mutta nyt mä uskoisin, että Hessu herää tässä vaiheessa. Ja nyt sanoisin, että on viimeinen paikka herätä. Taas aivan langan viereen. Ja nyt sitten lopullisesti se menee sisälle ja näin Heikki tekee sen, mitä tuo alkuheitto jo näytti, että pitäisi viedä tuo peli ja viehän Heikkisen sitten 1-0. Jarin aloitus. Ja nyt sitten löytyy jo, paineet on purettu, tasan 100 pinnaa. Ja Heikin vastaus on 100 pinnaa, eli tasoissa mennään. Nyt katsotaan kumman hermo pitää. Pystytäänkö menemään samaa tahtia. 40 on kasassa ja nyt siihen väliin. Ja tasan 100 pinnaa. Jari on pelimiehiä ihan selvästi. Ja 85 Heikille. Edelleenkin sitten haetaan sitä kumman kantti pettää. Nyt sitten jo vähän varman päälle tuolta yläkautta, mutta punaista lähestytään. Ja punaiseen tullaan. Tasan 100 pinnaa, 300 peräkkäin Jari Ravantille. Jari osoittaa, että ei hän sattuman kautta ole tähän finaaliin tai semifinaaliin päässyt. Tämä pelihän aloitusarvotaan keskeltä, eli yritetään heittää mahdollisimman lähellä härän silmää ja kun pitää lähemmässä aloittaa. Ja mikäli tilanne menee yhteen, niin myös silloin arvotaan ratkaisupelin aloitus keskeltä. Ja 100 Jouduttu, Jari jatkaa samaa 100 linjaa, 400 peräkkäin ja Heikki on nyt sitten yhtäkkiä altavastaajan osassa. Tosin 1-0 johdossa. Vain 26. Näinköhän joudutaan kolmanteen peliin, ainakin hyvältä tuntuu Jarin kannalta. Oi.
Hyvä yritys. Hieno haku. Jättää tupla 8 ja Heikkilä 2.30 ja taas sitten semmoinen paikka, josta ei voi muuta kuin jättää mahdollisimman hyvä tulos jäljellä. Pinnaa ja Jari. Katsotaan, onnistuuko Jarin tupla paremmin, tupla 8. Tuloksen ja peliin syntyy uutta säpinää. Ankaran Rankola pyörittelee päätään siinä, katselee sitä Heikin peliä ja miettii, että mitenkäs tässä nyt sitten näin, kun tuo ensimmäinen peli näytti aivan päinvastaista, niin nyt katsotaan keskustalla kumpi lähtee. Heikillä tuo ulkopiha 25, tuo sisäpihän on 50 eli tupla 25. Jarin taitaa olla ulkopuolella ja ratkaisun pelin ensimmäiset 3 tikkaa, sanotaan näin, on voittanut sitten Heikki. Varsinkin näin lyhyessä pelimuodossa. 501 pinnaa, se on aika tärkeä nykyisellä. Ja 100. Ja näinköhän kestää tuo Jarin 100 nippu. 26. 26 menee niukasti oikealle puolelle. Heikin. Kumpikaan pelaaja ei oikein loppujen lopuksi pääse nyt siihen ihan normaaliin rytmiin. Näyttäisi vähän siltä vaan, koska tässä on pelkästään jännityksiä. Semifinaalipaikka, ensimmäinen semifinaali aina semmoinen vähän hermomesta. Ja mä veikkaan, että jos ei Heikki nyt kohtaa lausumaan, niin välittömästi sen jälkeen kun Jari onnistuu kerran hyvin, niin silloin hetkasta. 55. Ei nyt vähän semmoista, koska periaatteessa onnesta tässä ei ole koskaan kysymys. Niin kuin ei missään muussakaan. Ja kuitenkin hyvällä pelaajalla on aina onnellinen. Mutta niin kuin tossakin nähdään, niin Jari heittää. 70. Niin ripla ykköseen. Herättää yleisön ja Jarilta vaaditaan nyt sitten ainakin 100 pinnaa, jotta mahdollisuudet vielä tässä pelissä säilyisivät, mahdollisuudet finaalipaikkaan. Miesten sarjassahan oli alun alkaen 960 pelaajaa, joten pelaajat ovat jo eilen ja tänään pelanneet 8 kierrosta. 9. kierros on menossa ja sitten vielä 10 pelillä päästään voittajaksi. Se on melkoinen määrä. Ja kun tuo peli on tuollainen lyhyt peli, niin matkan varrella on tarjoutunut jo monta tilaisuutta. Siitä huolimatta sanoisin, että varsin hyvin nämä listakärjet ovat niin paikkansa pitäneet. Nyt oli vähän huomiota. Siinä meni 2 viimeistä tikkaa, molemmat siitä singelistä, mihin Heikki yritti niin ohi. Mutta Jarilla on vielä 209 ja Heikillä näyttäisi olevan hyvää aikaa. 112. Heikiltä sitten 19, nyt sitten 14, ei haetaan 18 kautta. Tupla 18. Mutta Jarilla on nyt katkon paikka. 20-60 ja tupla 16. Ei. Ykkösen puolella. 24. Siinä olisi ollut mahdollisuudet jätti-yllätykseen, mutta nyt on Heikin lempitupla kyllä ehdottomasti tupla 18. Näin on. Jokaisen pelaajalle syntyy joku tupla, joka on parempi muita. Ja Heikin tupla on tupla 18. Se on varmaan työtä. 2-1 Heikki Hermunen ja Tikkaklubi ja singeli finaaliin. joo. Siinä vielä hidastuksena Heikin varmasti keskelle tupla 18. Ja toinen semifinaali miesten henkilökohtaisessa kisassa ja toinen peli.
Seppo Uutela kuvassa otti juuri äsken ensimmäisen pelin ja avaa sitten toista peliä. Vakava ilme ja hyvä heitto 100 pinnaa. Sinipaitainen Jouni Matero Korso DC:stä, Korson Poliisi. 5 vuotta heittänyt dartsia, 32-vuotias kaveri, joka viime vuonna 93 otti ensimmäisen ranking-voittonsa, on pyörinyt siellä 10 parhaan joukossa Suomen listoilla. Ja Seppo Uutela puolestaan sitten hieman ehkä alemmalla sijaluvulla heittänyt kyllä hyvin pitkään. 15 vuotta ollut tämän lajin parissa. Ja aina aika ajoin Seppo tulee ja näyttää nuoremmilleen, että miten dartsia heitetään. Seppo, joka nyt sinänsä ei ole kuin 38-vuotias, mutta ja itse asiassa muuten näin on, että vai mitä sanot Mikko, että nyt jos tätä nuorten uutta esimarssia ei lasketa, niin suurin osa dartsin huippupelaajista on tuossa 3-40 välissä. Joo, kyllä se on suurin osa tosiaan just siinä. Näistä kavereista mä sanoisin Seppolle, että hyvin tasainen matsi. Seppo Joogi Uutela johtaa nyt 1-0, mutta mitenkään ei vielä pelissä. Ei ole eroa. Tosin nyt tulee rikkoa. Jouni ja Seppo on kummatkin keskittymiskyvyn mestareita. Varsinkin Jouni malttaa pitää tuota tikkaa tuossa just niin kauan kun se hyvältä tuntuu ja sitten vasta lähettää sen. .256 Sepolla alla, 80 tehty ja nyt sitten 156, joka on jo sitten 3 tikan poikkaisupaikka. Siihen pelaaja aina ensisijaisesti pyrkii, että jää tuo 3 tikan paikka. Jounilta vaaditaan nyt sitten vähintään 140. .80 on tehty ja nyt sitten toinen punainen. Ja 100. Läheltä pitää Sepolla 156. Siihen 2 kertaa tripla 20 ja tupla 18, mutta se jää ensimmäisen tikan jälkeen haaveeksi. 22. Nyt on Jouni etsikkoaika. Just tämä heitto. Mikä muu. Ja ensimmäisellä punainen, niin sitä se oikeastaan vaatisi. Se saisi ehkä Sepon housut tai käden tutisemaan. Sitä tässä haetaan tietysti hyvää paikkaa itselle ja vaikutusta vastustajaan. Mutta tiukka paikka näyttää olevan Jounillekin, 2 vasta tehty. Ja 21 ei ole edes 3 tikan paikka, eli tuo kierros oli tavallaan hukkakierros molempien kannalta. Sepolla 103-4, 20 tehty, 54 alla ja 14 sitten. Jättää tupla 20 ja Jounilla vain mahdollisuuksia, ei kuitenkaan 3 tikan poikkaisupaikkaa. Neljäkymmentäyksi. 41 ja 132 jäljellä. Sepolla tupla 20 ja tämän pelin voittoon ja finaaliin. Ja ensimmäinen tikka tuo sitten Seppo Uutelalle finaalipaikan. Miesten parifinaalissa ollaan edetty jo sitten 1-1 tilanteeseen. Ratkaisupeli on keskustaheittoa vaille avaus. Aulis Nissinen ottaa radarin jäsenten välisessä aloitusedun. Isä Nissinen vastaan poika Nissinen ja sitten siinä Keksi Heinäharju ja Matti Rogekortin vielä mukana. 1-1 on tilanne. Täysi on heitetty jo parikin kertaa, tekijöinä sekä Jari että Aulis, eli isä ja poika Nissinen. Ja keskustaheiton voittaa Keksi Heinäharju. Ja Heinäharju Rogekorts, siis aloitusetu. Anteeksi, Heinäharju
Jari Nissinen. Anteeksi, Heinäharju. Jari Nissinen, Nissisissä menee jo sekaisinkin. Ja nyt sitten katsotaan, kumman kantti kestää ratkaisupeli enää tämän pitemmälle ei mennä. 40 on Heinäharjun avaus. Ja olisi Nissinen sitten tarkkana viivalla. 60 Hiuksen hienosti siellä triplaringin alapuolella. Ja Jari Nissinen, joka on kyllä pelannut tämän pelin erinomaisen hyvin toistaiseksi ja edelleenkin näyttää osuvan mainiosti. Sakarinna on Jari. Ja kyllä Jarin esitys on tässä finaalissa toistaiseksi ollut, niin se on ollut kyllä se on ollut huomionarvoista. Ja lupaavaa, jos ajatellaan Daatsin tulevaisuutta, aihan on koko ajan kasvanut. Tässä kisassa viime vuonna oli vajaa 1000 pelaajaa, edellisenä vuonna vajaa 700 pelaajaa ja tänä vuonna 1200 pelaajaa, joten mihinkä vielä mennään, kun pari vuotta kuluu. 43. Nyt sitten molempien osalta pientä hermoilua, ehkä testaamista siitä, että mihinkä suuntaan tämä viimeinen ratkaiseva peli kääntyy. Tämähän on periaatteessa Suomen Cupin miesten joukkueen kannalta niin merkityksetön ottelu, koska Radar on voittanut sen. Ja tuossa on vähän semmoista jäsenten välistä heittelyä nyt pikemminkin kuin sitä kunnianhimoa, mitä kuitenkin pitäisi olla. Näin on Suomen Cupin miesten osalta tulokset voidaan jo lukea. Ykkönen on Radar Outokumpu, kakkonen on Tikkaklubi Helsinki, kolmas on Korso DC Vantaalta ja neljäs Satatikka Turusta. Ja jos vielä käydään listaa vähän alemmas, niin päästään 5. sijaan Kurjentikka Helsingistä ja DC Nastola sitten Mikko sinun kerhosi 6. Joo, me ei siinä mielessä oikein menestuttu. Ihan syntyytyväksi. Nyt eletään taas sitä suvantovaihetta, eli sitä kumpi tämän pelin lopulta kääntää edukseen. 83 on Auliksen vähennys ja pinnan sisällä ollaan. Ja hyvin haettu siellä viimeisellä tikalla. Tripla 20 eli 83. Aloitusetu on edelleen Heinäharju Nissisellä. Mutta onko enää sitten tämän heiton jälkeen? 180 tulee Matti Roukikorilta tosi oivalliseen paikkaan, niin nyt sitten katsotaan mikä on Heinäharjun vastaus tähän heittoon. Nyt vähintään 100. Ja alhaalta mennään jo. Sen verran tikka on edessä, että alhaalta haetaan tulosta. Vain 39 ja tilanne on sitten kääntynyt. Onko se kääntynyt lopullisesti? Singeli 20 jättäisi tupla 20 ja jättää myöskin tupla 20. Ja Jari Nissinen nyt sitten mahdottoman paikan edessä 191. Sieltä kuitenkin tullaan 100 pois. Ja Matilla ratkaisupaikka. Tupla 20. 10. Ja sieltä se löytyy. Toinen tikka. Matti Rootikoon. Aulis Nissinen. Vielä tänä vuonna. Isä oli poikaa parempi. Radarille kaksoisvoitto miesten parikisassa. Ja miesten singelifinaali alkamassa, keskustaa heitetään ja nyt sitten Tikkaklubi, joka on varmistanut hopeamitalit Suomen Cupissa. Heidän jäsenten välinen kisansa. Seppo Uutela siinä tasoittaa Heikki Hermusen keskustaheiton molemmilla 25, eli tuo niin sanottu ulkopiha. Käännetty heittojärjestys taas sitten uudestaan tuonne keskustaan ja tällähän sitten ratkaistaan, että kumpi tuon tärkeän aloituksen saa. 25 tulee Sepolle
Ja 25 tulee myöskin Heikille, eli vielä kerran haetaan sitten keskustaan. Ja nyt sitten taas Heikin avaus. Ja nyt menee ohi. Ohi keskustan. Ei kovin paljon, mutta kuitenkin. Ja tuo menee sitten vielä enemmän, eli melko huomattava heitto oli minusta tehnyt Sepolla tuossa vaiheessa. Heikki saa kuitenkin avausedun ja se on kyllä paljon tässä pelissä, kun kyseessä on vain 5-0-1 ja paras kolmesta. Tuossa on todella kovat paineet vuorokaudesta molemmilla pelaajilla, koska tämä on yksi tärkeimpiä kansallisia voittoja. Yli 1000 heittoja. On jännät paikat, että saat olla pientä hermostuneisuutta. Heikki kuitenkin avasi hyvin 100 pinnaa ja sitten Sepolla 65 tehtynä. 85 on Sepon vähennys. Se on mukavaa, että näin suuressa kisassa, jossa ei ketään sijoiteta, niin on kaksi näin kovaa kaveria vastakkain finaalissa. Ja Suomen Cuphan on niitä harvoja kisoja, joissa ei ketään sijoiteta. Kaikki arvotaan tuonne lohkokaavioihin eri puolelle tietysti. Ja kun peli on vielä noin lyhyt, niin on mukava havaita, että kaikista huolimatta nuo lista ykköset tai lista kärjet ovat tuolla finaalipaikat valloittaneet. Nyt on Hekellä irtioton paikka, jos meinaa ekan pelin vielä. Ja ainakin hyvin lähtee. 61. 81 ja Heikillä on nyt sitten jo 141 pinnan johto. Joka tosin noilla heitoilla on sitten nopea tavoite. Hyvin vastaan sen. Ja 180 tekee sen pöytään aivan loistavaan paikkaan. Irtioton paikka jäi siihen. Joo. Ja taas ollaan sitten melko lailla tasoissa siinä mielessä, että Heikillä on tuo aloitusetu, niin tämä pisteero ei loppujen lopuksi vielä merkissä mitään. Kummallakaan ei ole vielä 3 poikkaisupaikkaa, eikä ole kyllä Heikillä tämänkään heiton jälkeen. Näyttäisi vähän siltä, että Seppo taitaa päästä tuplille ensimmäisenä. En tiedä. Sepolla joka tapauksessa on mahdollisuudet, eli 140 jäljellä, kun Heikillä on 175. Vain perusheitto, eli 3 singeliä ja 59 pinnaa. Siinä se hyvä paikka 116, mutta Toinen tripla vielä. Ja tupla 10. ja tupla 10 nyt sitten ensimmäiseen peliin. Ui. Ja lähellä oli, todella lähellä oli tuo Sepon ratkaisuyritys. Heikillä nyt sitten 116. Erinomaisesti tulee Heikki Hermonen. 116 poikkaisi. Tripla 20, 20 ja tupla 18. Juuri niin kuin kuviot ja kaaviot osoittavat ja sitten vaan jatketaan. Ja 100 pois. Ei paljon Seppo hätkähtänyt, mutta kylläpä oli hieno peli siinä mielessä. Toinen pääsi yrittää 140 yhdellä tikalla ja toinen heitti yhdellä tikalla poikki. Ja 100. Ja sitten tulee tieto myöskin naisten kisasta, joka on vielä kesken. Tulee kuitenkin lopputulokset siinä mielessä, että naisten kisan ykkönen on myöskin Outokummun Radar. Kakkonen on tuo Eila Nikaderin seura Tottikka Järvenpäästä ja kolmonen Anttilan Tikka Kuopiosta. Nyt sitten eletään taas sitä vaihetta, jolloin haetaan, että kumpi tämän ratkaisun loppujen lopuksi sitten tekee. 30.
mitään erityistä isoa vähennystä ei ole syntynyt. Seppo, jolla on aloitusetu, on vain nippa-nappa vajaa 30 pinnaa edellä, mutta Heikkikään ei oikein tahdo saada tuota heittoa täydellisesti kasaan. 81 on toki vähemmän. Ja nyt sitten, tai ei ollenkaan, se on Sepon motto. Hyvin lähtee 80 tehtynä ja 100 pinnaa. Se pitää pelin vireänä vai mitä? Kyllä. Ihan tasainen niin kuin tällä hetkellä puhuttiin. Edelleenkin mennään tasatahtiin. Kumpikaan ei ole vielä pystynyt tekemään ratkaisevaa eroa. Ja loppujen lopuksihan pelistä päättyy vasta tuohon lopetustuplaan. Saattoi olla, että Seppo yritti viimeisellä tikalla 18, kun ei tolleen ihan varmasti. Jotenkin tuon varmistelun mahtui tuon triplan jälkeen, mutta hyvä paikka Heikillä, 100 pinnaa, Sepolla 145. 60 pois ja sitten esimerkiksi. Eipä sitten enää mitään muuta kuin vain sopivaa vähennystä. 45 molemmat tasoissa ja nyt tilanne on se, että Heikillä on tuo aloitusetu, vaikka Seppo pääsi tämän pelin aloittamaan 60 ja tupla 20. Ja tuossa Sepolla melkein lähestyykö seuraavalla heitolla. Niin periaatteessa pakko paikka 40 oli Heikin vähennys nyt sitten Sepolla. Se on singeli 20 ja se on tripla 20 ja tupla 10. Ei ollut sittenkään, vaan kaikki 3 singeleitä. Heikillä sitten 60 ja se on 20, tupla 20 ja tupla 20. Ja sieltä se löytyy. 2-0 Heikki Hermuselle. Suomen cupin singelivoittaja. Ja niin monen kisan voittaja Heikki Hermunen ja Tikka-klubi. Naisten henkilökohtainen finaali. Vastakkain Päivi Jussilan Radari, joka on varmistanut jo Suomen cupin voiton, ja Anturan Tikan Kuopiosta Hannele Rissanen. Tilanne on 1-1. Päivi Jussila otti juuri keskusta voiton tuossa ratkaisupelin avauksessa ja avaa hienosti 100 pinnaa. Päivi on yksi kaikkien aikojen menestyksekkäimpiä suomalaisia pelaajia. On tällä hetkellä naisten maailmanlistalla 3. Voitti viime vuonna German Openin, Finnish Openin ja myöskin Swedish Openin. Sijoituksia, merittejä on koti sekä ulkomailta ja jälleen kerran 100 pinnaa. Tytöt ovat molemmat esittäneet erittäin hyvää peliä. Hannele avasi heti 180, mutta hävisi ensimmäisen pelin. Tasoitti sitten hienosti 11 ratkaisupelin yhteen tai ei ratkaisupeliä, vaan tasoitti, eli pakkopaikan edessä tasoitti tilanteen. Ja nyt sitten mennään vahvasti Päivi Jussilan johdolla 2 kertaa jo tripla ja 140 tulee kolmanteen heittoon. Todella hienoa peliä Päiviltä. Kyllä. Päivi on mun mielestä se on nimenomaan se paras suomalainen dartsin pelaaja suhteessa, niin kuin jos lasketaan. Niin siinä on kuitenkin jostain syystä. Sanoppa Mikko, mistä syystä naisten pelintaso ei kuitenkaan aina yleensä yllä sille tasolle kuin miesten. Pelihän ei ole periaatteessa kovin fyysinen. Ei. Katsotaan vielä triple 17. Ja Härän silmää nyt haetaan jo. Siellä on! Puheli takaisin. Tätä ei voi enää sitten sanoa. 12 tikkaa. Samalle tasolle aivan uskomaton peli. 12 tikkaa. 100, 140 ja 161. Siinä oli todella upea päätös tälle Suomen cupille. Näin pitää dartsia pelata. Tätä se on parhaimmillaan.
Päivi tietysti taas onnellinen siitä, että Jälleen yksi suurvoitto plakkarissa. Todella upea, kylmän rauhallisesti. tripla 20. Tripla 17 ja härän silmä. Harvat ammattilaisetkaan tekee läheskään näin. Todella uskomattoman hieno lopetus.